Tervetuloa Mobexin videolle. No niin, se olisi Mobex tässä taas. Terve ja tervetuloa tämän Farming Simulator-videon pariin. Mä tiedän, että nyt ei ole webcami päällä, mutta tämä video nyt mennään ilmaan. Viime videossa ajeltu muun muassa maata tuonne ja saatu kaiveltua siellä paljon maata. Ja nyt olisi sitä maanojoa muun muassa luvassa. Joten niin sanotusti let's get to work. Paljon on modeja tullut sitten viime videon jälkeen ja 6400 mulla on niin kuin tänne saatavilla olisi ja kaiken näköistä. Ja nyt ollaan yksin täällä pelailemassa. Pelaillaan jonkin aikaa tälleen sen, mitä mä nyt en ihan hirveästi kerkeä, että tulee ehkä vähän lyhyempi video. Katsotaan, mitä me keksittäis tehdä. Olis tosiaan ainakin maana jo, mutta kun muutakin hommaa täällä kyllä olisi, että pitäisiköhän meidän mennä muuta kuitenkin tekemään. Nyt yksin toi maanajo on vähän ehkä hankalaa, niin siinä mielessä nyt kun ajatellaan sillä järjellä, niin ehkä sitä pitäisi jättää myöhemmin. Sitä tarvitsisi kyllä täältä saada pois, mutta ehkä tää on vähän sellainen projektipelto nyt. Ainakin toistaiseksi meillä. Sinne Maken tontillehan meillä jäi se toi. No siellä on toi Levitinkin. Mitäs kaikkea täällä nyt olikaan? Kivenkeruuta aivan niin kuin olisi ollut. Ja sitähän on kyllä vaikka muille jakaa. Ehkä limen ajoa, mutta sitä voi tehdä talvella. Mennään noita kiviä keräämään nyt. Saadaan vähän niinku oho! Tuommoista niinku peltohommaa, eikä vaan tuota kaivamista. Sitä nyt on nuo edelliset videot, jos sitten on nähnyt, niin katsokaa. Kuusella osa 9 ja 10 nyt ainakin, niin oliko 8:skin vähän? Taisi olla, jos oikein muistan, niin mennään nyt pitkästä aikaa vähän oikein tuonne peltohommiin. Mistä tästä tietä, tätä tietä pääsi? Jos en väärässä ole. Niin Maken tontti, joo, se on tossa oikealla kyllä. Ja tätä on kyselty, että saako tätä konsolille kato pleikalle, niin ei valitettavasti saa. Siinä olisi välttikonekin, mutta me otetaan nyt toi kivikarhu kautta kivipuimuri siitä. Suunnanvaihtaja on vaan tossa. Se on niinku siitä. Noin. Sitten mennään hommiin. Se on toi lähipelto tossa. Tossa mitä ollaankin jo työstetty ja pitää työstää. Ojaahan nyt on pitkälti tullut tehtyä ilman landscapingia. Tässäkin nyt on vähän tyhmän näköinen. Ja siitä ojan teosta sen verran, että senhän se mulla on muuten tällä Real Dirt Colors modi, niin noihin renkaisiin ainakin pitäisi tulla. Ja tää vähän täällä jopa tälleen taitaa heittomerkein supottaakin, mikä on hyvä ja kiva juttu. Sikäli. Mikä nappi mulla foldaa tuolla lailla, joo. Ja sitten kone käyntiin tuolta napista mulla ja mikä se siitä, ei muuta kuin, sitten ei muuta kuin hommia. Möyrimään maata. Tosiaan mulla pitäisi jossain olla. Me voitaisiin ajaa tätä automaattiohjauksella. Kun meillä tähän sellainen asennettu, mutta toi se ratinnapissa mulla luultavasti on toi cruise controlli. Vaan kun muistais, että missä. Ja nyt kun sitä ei muista, niin no, voidaan kyllä käyttää tuolta näppäimistolta, mutta kauhea kurkottelu työhän siinä kuitenkin on. Mutta jos me tehdään enemmän päistettä ja sitten me otetaan automaattiohjauksella. Tehdään isompi päiste tänne. Se voisi olla nyt ensiksi suunnitelma. Sitten automaattiohjauksella edes takaisin. Nyt siitä, että automaattiohjaus touhusta puheen ollen, niin siellä Mubex-kanavalla on automaattiohjauksen
tai automaattiohjausjärjestelmän asennusvideo. Ja sieltä vaan niinku pääsitte katselemaan, miten sellainen asennetaan. Joo. Maatalouskoneet yrityksen henkilökunta auttaa henkilökuntaa siinä auttamassa. Se on vähän niinku tavallaan se myös heidän kanssaan yhteistyössä tehty, kun he auttoi siinä asennuksessa. Mutta tuota FU Dynamicsin kanssa se on tehty yhteistyössä ja heidän se automaattiohjausjärjestelmä on. Mut joo, tää Valtra on tää Madsonin modaama. Onks tää nyt 8950 vai 8750 niinku periaatteessa? Voimaa tässä on aika... aivan tarpeeksi, sanotaanko näin. Mutta väri tässä nyt on muutettu täksi klaasin väriksi. Makehan tämän taisi ostaa, jos oikein muistan. Noin, se olisi siitä. Sitten automaattiohjaukselle pitäisi tehdä ne linjat. A-linja. Mistä sinä pystytään toimikaa? Control S. Headland mode stop. Show lines laitetaan päälle. Mennään nyt vaan set A ja sitten mennään tonne ja B. Joo, täällä on väärät linjat ainakin tälle pellolle. Mennään vaan tonne päähän ja sitten B ja silleen sitten olisi ainakin linja, että olisi työleveyskin näin vähän niin kuin näyttäisi, että olisi väärä. Ei ole noin leveä kyllä tämä kone, että täytyy sekin sinne laittaa, mutta linjathan voi tehdä kyllä mielestäni ensin. Saadaan tästäkin sitten parempaa kuvaa. Mielenkiintoista möyryä pitää tämä. Siihen. Aha. Control S, sitten B. Autovid. Joo. Aha. Se otti semmosen suunnan. Täällä on nyt väärä. Snap terrain angle. Kyllä sen pitäisi tässä mapissa vaan on vissiin hyvin vähän mun noita. Tää on nyt mielenkiintoista. Sitten ton linjan. Pitääks toi olla muka? Noin. Pitääpä koittaa uudestaan. Meillä on kyllä tämä pian täynnä. Päästään toiseen päähän, niin... Joo. Me voitais ajaa varmaan toisellakin vaihteella. Vaan se taas M-puolen. Nelonen. Olisiko se oikea vaihde meille tähän? Ei käänny, ei ihan käänny. Vähän pikku hauki jää, niin fiksataan se siitä. Katsotaan, jos se nyt tää toimis. Control S. Tonne. Set A. No nyt ei mennä pitkään, että kai se siitä on mitään väliä. Set B. Noni, yes. Ja... Mikä nappi mä oon laittanut sen, että se menee päälle? Ei jäänyt se. Eikä se. Noho, se on se sama nappi yhä. Okei, sitä ei itse asiassa ole pindattu. Mä vähän koitan näitä nappeja. Täällä menee tuota valoja. Ei täälläkään missään ollut. Ei. No kuidan steeringiä. Onko mulla tuolla mitään? En tiedä. Siitä puheen ollen mennään spindailen näppäimiä. Ja keypad. Guidance steering on täällä alhaalla ainakin GS nimellä. Guidance steering on se johonkin 25. No sitä ei nyt enää ole. Taas tuohon. Guidance steering. Ja sitten tonne vasemmalle. Mikäs mun näppäin mun piti laittaa? Se
Niin ja toi... Joo, just se. Tekin tiedätte, mutta mä nyt en muista sen nimeä. Ei Driving Direction. Joskus se auttaa, kun menee tonne toisiin näppäin. Mä muistin katsoa noin näppäin. Säädöt, kun näitä säädöt. Tuossa on Decrease, Cruise Control, Increase. Mistä se ylipäätään se... Toggle Cruise Control. On se L2, R2 ja Circle. Ei tarvi olla siellä. Laitetaan tuonne oikea joikkari tuonne nappiin ja Save Controls. Laitetaan se. The automaattiohjaus ja Cruise Control. No, tuolta menee noin. Sitten pienennetään cruise controllia. Tuolta. Tää sinne toi 15 vaikka. Ykkönen ja kakkonen tuolta numeroista. Noin. Nyt tää on niinku... Easy peasy. Lemon squeezy. Täältä voidaan laittaa sitten toi... Eikä ku... Tuo noin ja... Täs haltuun kone. Oikee kiva. Noin vaan vähän vaati pientä säätöä ja... No meillä on taas homma hallussa ja... Hallut hommissa. Keitä meitä on? Tuo automaatti olisi päälle ja tuosta tuo niin. Ja homma ei toimi tällä hetkellä sen takia. Koska toi mun ratti nyt vapautti tuossa äsken itsensä, niin tämä päätti sen takia lopettaa automaattiohjauksen, koska se luuli, että mä otin ohjat käsiini. Vaikka en ottanut, niin sen takia se sekoili tonne päin. Mutta nyt, tätä on kun automaattiohjaus periaatteessa toimii. Elikkä mennään täydellä työleveydellä. Ja tota, me voidaan... Nyt sitten täällä periaatteessa... Aika katsella konetta, että homma toimii. Ja tota, jo nyt on jotain tekemistä tässä. Tässä voi vaikka virkata. Ja tota, niin se homma toimii. Tässä nyt on vaan niinku Valtran oma ratti periaatteessa. Siinä kun FG Dynamics se oma ratti siinä asennettiin ja näin. Näin kyllä ja juu. Sieltä juu näin ja ei muuten päästä enää toiseen päähän, niin meidänhän pitäisi mennä tyhjäämään. Mites tää päänseurantana oikein toimii tällä hetkellä vähän justi. Munhan pitäisi varmaan laittaa pakettia kasaan ja etsiä. Minkäs mä oon kerännytkään näitä kiviä? Tuonne pellon toiseen päähän. Mun mielestä tänne päähän. Tässä isompi alue. Sieltä oikein iso alue. No onkohan vähän liian iso? En viittynyt laittaa paljon kierroksia. Mä ajattelin, että on ehkä vähän liian iso vaire. Tää kolmonen, tälle kun otetaan pikkuhiljaa, niin ei rääkätä konetta. Kauheat pomput. Ai kun tärryyttää. Siihen on vähän jäänyt pikkuhauki. Pikkuhauki. Siihen kipataan. Control on. Näin. Okei. Levitetään kone sieltä ja... Päästään sitä vähän, kun tuohon jää kiviä. Anteeksi. Terveydeksi ja keitä meitä on. Mennään tuonne pelipaikalle. Laitetaan alue nelose, tai tuon M4. M-puolen nelonen siis. Abouttia paikalle. Siitä ja siitä. Ja nyt säilee siinä vallan itse. Taas oma toimisesti.
Hereillähän tässä pitää olla, mutta tässä on nyt niinku tosiaan se hyvä puoli tässä on, että ei tule päällekkäistä ajoja, kun on täys työlevy, niin tarvii mahdollisimman vähän ajaa, että se on usein sitten vajaa työlevyys, kun ajelee itse tai mitä nyt vaan. Ja no, tässä on nyt, meillä ei ole mitään näyttöä tai mitään. Tuossa on muuten joku kiinnikin homma, mutta tuota voisi olla jotain näyttää, mistä nyt voi tässä seurata esimerkiksi se meillä se FE Dynamicsin näyttö 10.1 tuumaa, niin voisi siitä seurata. Nää on hienoja vempaimia nää automaattiohjaussysteemit. Nyt tällä ikinä päässyt moista koittamaan, niin suosittelen. Ja yllättävän hyvin toimii myös tässä pelissä. Ja realistisesti. Tokihan se ei... Sen ei tarvi viedä sulta työtä, että kyllähän tässä silti itse pitää touhata niinku päisteis ja niihinkin saa toki päisteautomatiikkaa, tähänkin saa jotain. Mutta tota... Esim. Näissä vanhoissa koneissa, niihin ei ihan helposti saa niinku tommosia toimintoja, ja se vaikka nostaa koneen ja laskee ja tällaista. Mutta tota... Oikein kiva. Oikein kiva ja oikein tosi pienille pellolle, niin se nyt on vähän sitten siinä ja tässä, että onko se ihan hirveen hyödyllinen, mutta sitten kun on tälleen sopivasti pellolla koko ajan näin päin pois, niin kyllähän se niinku auttaa ja luo silleen mukavuutta siihen hommaan kuitenkin, että saa itse enemmän relata. Tästä näin vaan ja tosta noin ja automaattiohjaus se meni pois päältä. Noin ja noin. Ja koneella. Ja homma rullaa. Tällä hetkellä mä en koske kuin hiileen. Siinä hienosti menee kone. Päästään niin kustannustehokkaasti toimimaan ja tällä viisiin. Ja totta kai myös esimerkiksi urakointiin, niin tämmönenhän nyt on ihan ykkönen automaattiohjausjärjestelmä. Tosiaan vink vink, Movex pääkanavalta löytyy FE Dynamics, siitä löytyy unboxausvideo ja sitten toi asennusvideo. Ja sitten kun oikeesti päästään pellolla testaamaan, niin sitten tulee totta kai käytännön kokemusvideota. Mielipidettä sitten siinä vaiheessa nämä ns. Viimeiset mielipiteet, mutta viralliset mielipiteet sitten se käyttömielipidehän on se sitten totta kai mikä on se kaikista tärkein. Ainoa missä väärä nappi. Jes. Painelin parinkin otteeseen. Siihen voi olla, että nyt jää tuohon hauki, mutta ne on sitten näitä omia virheitä. Nää koneethan ei tee sillä lailla virheitä, että katsoo näitäkin jälkiä, jos vaan yhteydet pelaa, niin nehän ei tee virheitä. Ja se, että yhteydet ei pelaa, niin sekin on helposti vaan niinku ihmisen syy, että. Silviisiin. Vähän jotain tähän slättiin, vaikka jotain, että meni wifi-yhteys tai miten nyt ikinä, kun usein tarvii kuitenkin nettiyhteyden, jos ei oo siellä sitten sim-liittymään. Mut siis jos jakaa vaikka hotspotille ja täällä viisiin. Mutta näihin kuvia tunnelmiin mä nyt joudun, eli vähän tuonne suosta ojaa, kiittämään ja kuittaamaan tämän videon osalta. Kiitoksia kun olit katsomassa tätä videota ja nähdään hei ensi videossa ja nähdään, en oikein tiedä missä seuraava video tulee olemaan, mutta näin kuvin näin tunnen, meitsi kiittää kuittaa tämän videon osalta, me nähdään ensi videossa ja missä nähdäänkään, se olisi moikka moi, moi, piu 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 piu. Miks mulla on toi jontikalle, ei ku, lykkäri liikkuu.